Terve, terve. Tässä on todellakin näyttelijä Jukka Puotila. Kerropa nyt kuuntelijoille, kuka sä oikein oot. Mä oon Jukka Puotila, Kansallisteatterin näyttelijä vuodesta 1985. Mä oon 39-vuotias ja perheellinen 3 pojalla ajellaan nyt tällä hetkellä, joista Ville on 1 vanha ja sitten Juha on 5 ja Aleksi on 10. Sä oot siis, paitsi että sä oot näyttelijä ja perheen isä, niin sä oot sekä televisio- että elokuvatähti. Mutta nyt mä kuitenkin haluaisin kysellä nimenomaan tästä imitaattorin urasta, joka, tai oikeastaan harrastuksesta, joka myöhemmin on muuttunut sitten ihan 1 elämän uraksi. Niin sä oot aloittanut melko nuorena. Joo, mä aloitin, nyt oikeastaan ihan tarkkaan muista, että minkä ikäisenä mä sitten sen aloitin, mutta ensimmäinen hahmo, mitä mä tein, mä olin semmoinen 14 vanha äänenmurroksen jälkeen, että sai vähän niin maskuliinisempaa ääntä. Ja sitten noita naisääniä myös tuli siinä tehtyä siinä vaiheessa. 14 vanha mä olin, kun mä aloitin, että nyt sitten on tullut siis 25 vuotta jo tehtyä. No, mikä tämmönen sun ihan ensimmäinen hahmo oli, mitä sä teit? Kyllä mä luulen, että se oli tää Perhe on pahin, tai olikin Perhe on pahin siinä, kun oli se Archie Bunker ja sitten oli se nainen Edith Bunker, niin se oli se ensimmäinen. Kaikki mun ekat, nämä ensimmäiset hahmot oli englanninkielisiä, jotenkin se englanninkieli oli niin kuin hienompaa imitoida, ehkä sillä pystyi vielä hämäämään vähän paremmin. Mutta Edith Bunker siis, annanko esimerkin tässä? No, vaikka. Pitää vähän rykiä. Our children should live glory and Mike, you're getting married. And I'm going to make a little cake for glory. You might have to go back to the kitchen. Se oli tämmönen hirvittävä hössö ja se välillä aina kiekas. Semmonen oikein pöhömahaisen laiskalinnassa istuvan miehen touhukas vaimo. Musta oli hirveän kiva hahmo. Se oli ensimmäinen näistä. Joo, se oli ihan ensimmäinen hahmo. Sitten tuli suomalaisia näyttelijöitä, rupesi tulla Toivo Mäkelää ja Risto Mäkelää ja Leo Jokelaa, G. Pulaho. Siis tää. No jep, vittiks, etkä millaista uudestaan vähän tarkemmin. Ja Spede ei ollut vielä silloin, tai oli semmoinen nuori Spede. Nykyään Spede ei kuulosta enää tältä. Siis nimittäin, siis minkäkö takia? Vaan se meni vähän kähemmäksi. Ja sitten oli kai Veikko Vennamo, semmoinen poliitikko, jos te vielä muistatte, joka on pohjusti SMP, nyt kun vaalitkin tulee, niin SMP:n suuren vuoton 1970, tämmöinen näillä repliikeillä. Kyllä, rehellinen kansa tietää, rötösherrat on saatava kiinni. Numero 5, Veikko siis. Oli nykyään Veikko kuulostaa sitten tältä, että rötösherrat on saatava kiinni. Numero 5, Veikko siis. Se menee vähän käymäksi toi ääni. Sitten niin mä esiinnyin noilla vähillä, ohjelmaa ei kovin pitkälle riittänyt, ellei puhunut sitten ihan lämpimikseen siinä. Ja sitten vähitellen niitä tuli sitten kerättyä niitä hahmoja lisää ihan semmoisella kylmällä harjoittelulla, ja valitsin, että toi pitää opetella ja tuokin pitää opetella. Ja sillä tavalla niitä sitten loppujen lopuksi niitä taitaa olla nyt jonkun verran yli 80. Kuinka paljon tällaiset ilmeet esimerkiksi vaikuttaa tähän hahmon kokonaisuuteen? Ilmeisesti tulee se ääni oikeastaan, jos katsoo jotain ihmistä, niin jos se puhuu oudosti, niin kyllä silloin aika useimmiten on semmoinen vähän niin kuin oudon näköinen ilmekki. Ja kyllä mä opettelen niitä, haen oikeastaan ilmeiden kautta, että ensiksi ilme, ja sitten kun on saanut sen ilmeen, niin että vähän niin kuin näyttäisi siltä ihmiseltä, niin sitten jotenkin on helpompi muodostaa sitä ääntäkin. Että tärkeää. Esimerkiksi Columbo-hahmossa tämä on melko olennainen tämä ilme. Joo, se pitää saada se silmä sillä lailla linttuun tuohon noin. Columbo oli silloin, kun se tuli pöri ensimmäistä kertaa, niin se oli kans meikäläisen suosikkeen, että se pöri uudestaan. Ja siinä oli sit se Everybody's talking, you ain't so walking. One thing more I was asking.
Who was the murderer? No, mitä sitten tällaiset yleensäkin nämä imitaation kohteet tykkää tästä, että niitä mennään niiden ilmeitä ja ääntä matkiin törkeästi? No jos nyt ajatellaan näiden vaalien alla, niin kyllä se on tullut silloin, että ihmiset on pyytänyt, että voisiko tehdä hänestä hahmon silloin, että se näkyisi telkkarissa. Ja se on osoitus siitä vaan, että se on semmoista PR:ää niille ihmisille. Jokuhan on sanonut, että suurin kunnianosoitus on päästä tavallaan niin kuin imitoitavaksi. Kuitenkin tässä noin vuosi sitten oli tämmöinen Ahtisaari-sensuuri. Ja kuitenkin sen jälkeen vasta sä oot niin kuin löytänyt tämän Ahtisaaren hahmon. Joo, oikeastaan niin joo. Sehän liittyy tavallaan siihen niin kuin Ahtisaaren semmoiseen ulkoiseen hahmoon ja siihen sen törmäilyyn. Ja sitten Maikkari katsoi, että oli kuitenkin kysymys. Ei vielä silloin virkaan astuneesta. Anteeksi, miten se tähän aikaan ennen näytöstä voi hakututtaa. Niin ennen virkaan astuneesta. Kuitenkin tulevasta presidentistä katsottiin, että se on vähän semmoista arveluttavaa. Ja sen jälkeen sitä ei Ahtisaari koskaan tullut sanomaan, että ainakaan meille suora, että minun mielestä se on hyvin ikävä asia ja sen takia mä haluaisin sen kieltää. Ei koskaan tällaista ollut, että mä luulen, että se on jotkut muut kuin Ahtisaari tai ovat puuttuneet siihen asiaan. Mutta Väyrynen on kuitenkin vähän nipottanut siitä, että Väyrynen sanoi mulle, että minun mielestä se on Jukka Puotilan oma asia. Millä tavalla hän aikoo minua matkia tai mollata, mutta silloin kun mennään asiattomuuksiin, niin silloin minä puutun peliin, eikä muuta. No vielä tässä yksi kysymys. Miten mä voin näille kuuntelijoille todistaa, että mua vastapäätä istuu tosiaan Jukka Puotila, eikä joku, joka imitoi häntä? Mä oon kerran joutunut tekemään sen, että mä soitin pankkiin ja sitten mä kysyin sieltä pankista ja ne sanoivat, että mistä me voidaan tietää, että on niin kuin, että siellä on se henkilö just. Niin sitten mä sanoin, että voiko mä yrittää todistaa sen vaikka näin, että terve, tää on Virtasen Jukka ja mä haluaisin tietää, kuinka paljon mulla on dynamenttia pankkitilillä. Ja sitten se pankkinen siellä toisessa päässä sanoi, joo, no kyllä me uskotaan, että tavallaan muuttamalla äänestä toisen ääneksi pystyt todistamaan, että sä oot itse. Ja vasta sitten ne uskoo, että sä oot Jukka Puotila, kun sä näytit olevas Jukka Virtanen. Niin, just näin. No oikein hyvää jatkoa ja loistavaa teatteria. Tässä voi lähettää terveisiä kanssa. No tämän kerran. Mä olisin halunnut lähettää sinne yksien oppilaille oikein kovasti terveisiä ja just teillä... joo, jos teillä sitten sattuu vielä siis Messukylän lukion yksi oppilaalle, niin itse muistan lukioajan oikein hyvin. Mä sitä kävin vähän pitempään. Mä ajattelin, että 5-vuotinen on semmoinen kohtuullisen mukava aika siinä. Niin jos te nyt Helsinkiin pääs saatu tulemaan ja olette jossain vaiheessa vaikka innostuneet teatterista, ihan noin koulunkin puitteissa, niin täällä Suomen Kansallisteatterissa menee monta aika sellaista hyvää näytelmää, jota teidän ikäiset ihmiset varmaan halusi katsoa. Yksi semmoinen on Tatuointi, joka saa ensi-iltansa tänään. Juuri tänään, siis ensimmäisenä päivänä helmikuuta. Mutta ei mulla oikeastaan sitten mitään sen ihmeellisempää. Mä rupean vaihtamaan vaatteita ja toivon, että lunta piisaisi nyt ainakin siksi aikaa, kun on vielä hiihtolomatkin edessä. Kiitos, Tuomas.